Hyviä vanhoja ystäviä kaikki 3326 kuorinopeus on yhä nopeampi ja nopeampi. On täysin ylittänyt H700. Tänään tulemme näyttämään tämä kone on L35. Tämä kone rahoittaa Star Fruit Technology. On myös vain lueteltu tuote, ensimmäinen tarkastella kuori. Ammattitaito tai voi olla ei ole selvää suuria aukkoja. Katsokaa sitten etupuolen ulkonäköä. Mitä mieltä olet tämän koneen ulkonäöstä? Apksi on johtava liima. Kaksois S-näppäin, FN-näppäin. Laaja tunne mikrotoiminta. Kaksoisjoystickit tukevat alaspäin suuntautuvaa painetta. Apksi todella tuntuu hyvältä kädessä. Pehmeä ja luja. Myös kiertonäppäimet ovat suhteellisen kevyitä mikroliikkeisiä. Painaminen ei ole liian rasittavaa. Liukumaton muotoilu takana. Ei ergonomiaa. Mutta takapuoli näyttää tältä. Kaiutin on keskellä. Takana on reikä jäähdytystä varten. Lyhyesti sen laitteistokokoonpanosta. RK33261G RAM-muistia. 480x640 resoluutio. 3,5 tuuman IPS-näyttö. Seuraavaksi tarkastellaan näytön näyttövaikutusta. Näet, että näyttö on myös täyden katselukulman IPS-näyttö. Värien valuminen ei ole ongelma. Näytön väri kuuluu lämpimämpiin. Hyvä koiraa Galaxin kautta. Tämä peli havaitsi, että kone ei tue tärinää. Katsottiin järjestelmä on 100 miljoonaa 4.7 järjestelmä. Tummennusta ei ole vielä tehty. Meille tämä järjestelmä on tuttu. Monissa aiemmissa koneissa oli 140.7 järjestelmä. Joten meidän on helpompi käsitellä sitä. Otetaan yksi näistä koneista pois. Huomasimme, että näillä kahdella koneella on yhtäläisyyksiä. Katsokaa ensin DC-peliä. Voit nähdä ruudunpäivitysnopeuden oikeassa yläkulmassa. Vaikka vain 20 ruutua. Mutta silti voi tehdä pelin. Apple Technology on myös vanha kämmenlaitteiden valmistaja. Se näyttää olleen merkkituote ennenkin. Mutta magneettinäppäimet eivät ole huonoja. Tällainen kämmenmikro yli 100. Sujuvat pelit PS1 asti. Demo on edelleen hyvä. Katso PS1. Erittäin sulavaa. Tässä koneessa ei ole sisäänrakennettua wifiä. Nyt kun olemme paikantaneet. Kuukausien Universal Magic Patch. Nyt siinä on kiinalainen käyttöliittymä. Kokeillaan pelin siirtämistä. 1G RAM-muistin takia. Se voi olla hieman viiveinen. Mutta se on silti pelattavissa. 3326N-toiminta ei ole huono. Pysyn tämän koneen järjestelmässä, se on helppo harjata. Helppo vaihtaa kalvo. Ulkonäkö on hyvännäköinen. Ristikkäiset näppäimet apksi tuntuvat melko hyvältä. Asteittainen mikroliike on suhteellisen kevyt. Nyt haittapuolena on, että hinta voi olla hieman korkeampi.